Kantrai Oy tarjoaa apua arjen askareissa, kuten kaikenlaisessa henkilökohtaisessa ja sosiaalisessa kanssakäymisessä. Avustamme kotisairaanhoidon palveluissa, aina lääkkeiden jaosta ja seurannasta lääkepistoksiin. Suoritamme normaalit viikko- ja suursiivoukset sekä erilaiset kausisiivoukset. Meiltä voit tilata hoitotyön ammattilaisen sijaistamaan sairaana, lomalla tai vapaapäivällä olevaa hoitajaa tunniksi, päiväksi tai useammaksi päiväksi tarpeen mukaan. Ammattitaitoista kotipalvelua Rauman seudulla. Kantrai Oy. Katsasta halvemmalla. Klikkaa plus.fi ja varaa aika. Plus katsastus. Rauman lämpökartano Oy on raumalainen perheyritys. Kokemuksemme 25 vuoden ajalta antaa takuun onnistuneista kotisi lämmitysratkaisuista tai uuden ilmeen luomisesta kylpyhuoneeseen. Urakointikohteitamme ovat kaikki alaan liittyvät rakennus- ja korjaustyöt aina omakotitaloista suuriin laitoksiin. Rauman lämpökartana Oy. Sen takana on tuhansia tutkimustunteja. Alansa huippuasiantuntijoita. Se on yhdistelmä huomispäivän teknologiaa. Ennaltaehkäisevää turvallisuutta. Nopeutta. Se suunniteltiin sinua ja perhettäsi varten. Sinua ja perhettäsi varten. Lääkärikeskus Minerva. Turvaa Karlaan. Karla huoltaa ammattitaidolla ja asiakasystävällisesti kaikki autot. Lisäksi kerrytät bonusta kaikista huollon palveluista ja varaosaostoista. Rauma Lukko sai perjantailtana vierata pääkaupunkiseudulta, kun ensi kaudeksi KHL:ään siirtyvä Helsingin Jokerit saapui äijän suun iltaan. Ottelun avausmaali nähdään ensimmäisen erän loppuun, tasan 23 sekuntia ennen ensimmäistä summeria. Aaron Canyon laukoo kiekon kohti Leland Irvingin vartioimaa maalia, ja Ville Vahalahti ohjaa näppärästi, mutta Irving saa patjansa väliin. Nopealiikkeinen Janne Keränen on kuitenkin oikeaan aikaan oikeassa paikassa ja tinttaa kiekon rebounista verkon perukoille. Seuraava reilu puoli tuntia mennään maaletta ja hetken näyttääkin siltä, että Keräsen maali jää illan ainoaksi. Vierelle päättävät kuitenkin toisin. Matt Generous ehtii kuluttaa jäähypenkin pintaa vain 18 sekuntia, kun Janne Lahti ohjaa viivasta lautun kiekon ohi Rajon Chapolskin. Syöttöpisteet nimensä kirjaavat Teuvo Teräväinen ja Jere Karalahti. Varsinainen peliaika päättyy tasan 1-1 ja hommaa lähdetään ratkomaan jatkoille. Lisävitosta ehditään pelata 2 sekuntia vajat 4 minuuttia, kun Ville Vahalahti veivaa kiekkoa aikansa viivalla ja tällä komean kudin ohi toimattoman Leland Irvingin. Syöttöpisteet ratkaisuosumasta nimiinsä kirjaa avausmaalin tapaan Aaron Canyon. Ottelu oli kaikin puolin varsin kuumatunteinen ja etenkin stadinpojat keskittyivät jopa hieman yllättäen toistuvaan pieneen piilopossuiluun. Ryan Chapolskille kirjattiin 26 ja virkaveli Leland Irvingille 29 torjuntaa. Janne, tänään erittäin tiukka vääntö Jokereiden kanssa ja jatkoajalla
sitten loppujen lopuksi hän on ratkaisut ohoja voitto koti. No joo, oli kyllä tiukkaa vääntöä, että oli tosi fyysinen ja vauhdikas kamppailu, että varmasti yleisökin tykkäsi. Oli kaikki elket siihen, että olisi tänään voinut tulla kuuma matsi, mutta aika rauhallisen pysyttiin loppujen lopuksi. No joo, kyllä piti pitää vähän pää kylmänä, että siinä vähän kyllä vähän saatiin helposti se jäähy kolmannes heräs, mistä kaveri sitten tasotti, että, mutta onneksi ratkaisti jatkoajalla sitten. No itse pääsit maalimaan kuin ykköskentä laiturina tuossa noin, kerro vähän mitä tapahtui. No joo, siinä meillä oli ylivoimahyökkäys tuli siinä ja Käksi syötti vahalle ja sitten siitä riparista pääsi itse laittaa sisään. Mennään tuohon jatkoaika hiukan. Miltä sun mielestä toi Nurmen ja Väänäsen vääntötilanne näytti? No mä en oikein kunnolla nähnyt muuta kuin sit, mitä tuolla taululla, valotaululla oli, mutta kai siinä vähän tilanteen jälkeen ei Numo vissiin oikein odottanut, niin sieltä tuli poikkari vielä. Sitten mä en tiedä vääntyksi jotenkin siinä, ainakin näytti kuvan perusteella, että olisi vääntynyt jalka vähän, mutta toivotaan, ettei mitään vakavampaa. No vaikka tiistain tuli tappio Kärpilleen, mutta viime pelit on näyttänyt ihan selkeitä merkkejä siitä, että ollaan menossa parempaan suuntaan. Sielläkin hieno nousu koko ajan loppuun asti ja tänään sitten tiukka taisteluvoitto. No joo, kyllä, että oli sielläkin olisi ollut, oli pienet marginaalit, että olisi ollut mahdollisuus ottaa pisteitä, mutta sitten Kärpät rankas ylivoimalla ja sitten meille jäti tyhjin käsin sieltä. Ossi Väänänen, tänään tiukka matsi, nopeatempoinen. Millainen fiilis jää matsista? Huono, kun hävittiin, mutta alku oli nihkeä meiltä, mutta sitten koko ajan parani. Kolmas oli jo hyvä. No tuossa oli jatkoajalla, mikä ratkaisi jo vähän Lukon puolella peliä, niin sul ja Nurmel tiukka tilanne. Ei siinä tainnut mitään ihmeellistä olla. Ei mun mielestä. En mä ole samaa mieltä tuomionkaan missään nimessä. Että mä vähän niin kuin boksasin ulos tilanteesta ja en tiedä mitä siinä tapahtui. Mutta eihän se viheltänyt heti sitä jäähyä. Ja sitten vasta hetken kuluttua, kun yleisö vähän reagoi. No tänään ollut muutenkin oli kaikki eleet siihen, että olisi voinut olla aika kumma peli. Rauhallisen silti pysyttiin. Joo. Me liikaa jäähyjä meillä kyllä, että se on vaikea päästä peliin kiinni, mutta muuten niin ihan tiukkaa pelaamista tietenkin. Pitkään mentiin 1-1 tilanteessa ja yksi tuolla tilanteessa sitten yhteen ja tiukka matsi. Aloitetaan siellä toisinpäin. Tänään erittäin tiukka vääntö Luko ja Jokereiden välillä. Aika nopea temposta peliä ja millainen matsi sun mielestä oli? Joo, tosiaan tänään oli ihan hyvä tempoinen, vauhdikas jääkiekkoottelu, että peli alku lupasi hyvä kiekkoiltaa kaksi erää, mentiin hyvin kolmannes, vähän tempo laski ja vauhti, mutta mun mielestä kaikin puolin hyvä tasainen peli, molemmat puolusti hyvin, pelasi hyökkäyspäähän hyvin, uskalsi pitää kiekkoa, vauhdikas ja hyvä ilta. Jäähy oli aika paljon tänään, kumpikaan ei juurikaan käyttänyt niitä hyväkseen. Joo, se pitää paikkansa, että tämmöisissä peleissä pitäisi, kun maalipeleissä puhutaan, niin pitäisi YVL pystyä ratkaisemaan, mutta maalivahdit oli tänään hyvin. Mennään pelin käännekohtiin. Mikä sun mielestä oli ensimmäinen käännekohta? No kyllä mä nostan ensimmäiseksi tämmöisen hermokontrollin, että näiden jäähyjen tähden, niin varsinkin Jokereiden pelaajilla ottelun ratkaisukin, niin mun mielestä se tulee täältä pääkopasta, että hermo ei kestä enää sitten tässä vaiheessa. Pelissä tuli muitakin vähän hölmöä jäähyä puolin ja toisin, mutta kyllä Jokereille enemmän se hermokontrolli petti tänään. No mikäs toinen käännekohta pelissä? No se on tämä liike, että Lukko oli kaikin puoli tänään liikkuvampi joukkue ja Jokerit joutui sen tähden rikkomaan. Ehkä sen tähden kasetti vähän petti Jokereilla enemmän, mutta kyllä mä näin, että Lukko oli tänään siinä paremmin. No entäs mennään pelin kolmanteen käännekohtaan samoin te? No ei se ole varmaan yllätys tämmöisissä maalipeleissä, kun puhutaan maalivahti, niin kyllä Zaposki silti kuitenkin niin oli tänään se varmempi, vaikka Jokereiden Irvinginkin oli hyvä, mutta kyllä Zaposki oli tänään parempi. No vaikka tiistain tuli tappio Kärpille, niin ihan selkeästi näyttää siltä, että Lukko on saanut tasaisuutta peleihin. Sielläkin noustiin takaa jo asemasta ja kovaa joukkuetta vastaan aika hienosti. Joo, pitää paikkaansa, että mä olen henkilökohtaisesti aika tyytyväinen siihen Oulun reissuun, että Lukko tuli hyvin siinäkin pelissä ja oli hyvin pelissä mukana ja Kärpät on vaan niin rutinoitunut tällä hetkellä, että se menee ihan porskuttamalla tuo kärjessä. We'll be right back.
Hankin nyt Goodyear tai Savarenkaat Lonsin kumista. Saat 12 kuukautta kulutonta ja korotonta maksuaikaa Resurssbank-rahoituksella. Goodyear renkaista 100% feel good -takuu. Jos et ole tyytyväinen, saat tilalle uuden tuotteen tai rahasi takaisin. Tule Lonsin kumiin. Minun kotikaupungillani on palkittu kaupunkikeskusta. Paljon pitsiä. Meri melkein keskustassa. Kaksi maailmanperintökohdetta. Työllä on kasvot. Narviautosta raskaan kaluston, henkilöautojen ja moottoripyörien hinaukset, kolariarviointi ja vauriokuvaukset yli 20 vuoden kokemuksella. Päivystämme 24 tuntia vuorokaudessa ja varastoimme ajoneuvot aidatulla alueella. Kun liikenteessä sattuu vahinko, hinausliike ja kolarikorjaamo, Narviauto palvelee hyvässä yhteistyössä vakuutusyhtiöiden kanssa. Amarillo tarjoaa aitoa Tex-Mex-ruokaa mausteiseen makuun. Suosittujen fajitasten ja burgerien lisäksi isoon nälkään kunnon pihveä ja sampler-annoksia. Siis pelin jälkeen Amarillo. Anteeksi, mä kävisin tuolla. Mennäänkö sulla vielä kauan? Ihan pikku hetki. Nyt tarvitsis vähän apua. Kokeilis nyt. Morjes. Keittiöt. Tommosia tarttis. Hetki pieni. Homma hoidettu. Joo, tosi mukava paikka. Porukka oli mukava ja avuliasta. Juhuu, sain. Itse asiassa mä löysin itsellenikin hieman kaiken näköistä. Ja tervetuloa Lukko Jokerit ottelun jälkeiseen mediatilaisuuteen. Ensimmäinen puheenvuoro Jokeritten päävalmentaja Tomi Lämsälle. Ole hyvä, kommentit ottelusta. Niin, kiitoksia. Kova kamppailu oli tänään. Meillä oli iso teema tullut tänään peli hyvällä ilmeellä ja hyvällä kamppailuilmeellä ennen kaikkea liikkumaan ja tekemään kovasti töitä, mutta se ei tänään kyllä toteutunut ja Lukko oli hyvä siihen alkuun ja pystyi tuottamaan jäähyjä meille ja sitä kautta sai kyllä pelistä otetta ja mutta sitten kuitenkin onnistui tekemään ylivoiman maalin kerran loppuun. Mutta mun mielestä siitä eteenpäin saatiin vähän koneita paremmin käyntiin ja innostuttiin vähän pelaamaankin ja semmoinen niinku pelaajan rohkeus kasvo mennä vähän ahtaisiin väleihin ja jopa kolmannes eräs vähän puristaa maalia kohti ja
pysyä kiekossa. Että siinä rupesi näkymään niitä elementtejä, mitä haluttiin ihan ensi minuuteista lähtien. Ja, mutta se, että 60 minuutin jälkeen niin taululla 1-1 ja kuitenkin kaverilla siihen mennessä 8 ylivoimamahdollisuutta ja meillä 2, niin siihen näin niin pitää olla erittäin tyytyväinen siihen, että miten me alivoima tänään pelasi ja pystyi tylyttämään Lukon YVtä siinä kohti. Ja siitä tietysti hyvä henki oli joukkueessa lähteä jatkoelle. Sitten tuli niin kuin mun silmin sinne aitioon niin ihan käsittämätön vihellys tämän päivän tuomarilta, että et väänä se Ossi, kädet kiinni kropassa, suojeli oman maalin edustaa, ihan puhas kamppailutilanne ja kaveri kaatui ja siitä kakkonen, niin se kyllä vetää mato jalkoja alta, että tässä tullaan edellisenä päivänä tänne ja valmistaudutaan ja tehdään niin kuin kaikki yritetään siihen, että pisteet eteen ja sitten tulee tuomarilta tuommoinen kani hatusta tuohon loppuun, niin se kyllä vie ihan pohjan tältä koko touhulta pois, että et tuntuu, että niin kuin teet mitä vaan, käännät ja väännät, niin sitten kuitenkin yhtäkkiä herra päätuomari päättää tehdä tuommoisen vihellyksen, niin se on oikeastaan se on ihan vitsi. Et harmittaa tosi paljon tuo loppu, että olin ihan varma, että jos siitä jatkoajalla, jos ei maalia tehdä, ainakin rankkareilla. Mutta sitä ei päästy tänään näkemään, että siinä Vahalahti kyllä näytti osaamista, että huikea suoritus. Että kaikki kunnia siitä Vahalle ja Lukolle on nyt tullut voitosta. Joo, kiitoksia. Tässä on virvoitusjuoma. Meillä tästä tuli teema tähän peliin 7 up. Viimeksi meni 7 maalia ja ajateltiin, että tuo varmaan hyvä limonaadi, mutta meille maistui aika pahalta se 7 up siellä Oulussa. Ja tärkein homma oli tehdä se, että ei riitä, että me niin kuin rakenteellisesti puolustetaan, vaan sitten yksittäisen pelaajan ratkaisut, se taistelu, itsensä peliin laittaminen siinä puolustuspelissä on kuitenkin ratkaisevaa. Ei ne rakenteet auta silloin, jos ei ne välit maita ja kieko eteen ei oikeasti haluta mennä eikä olla siinä huolellisia. Siinä oltiin tänään todella, todella hyvin. Ensimmäinen erä, kun se monta kertaa on niin juuri, että sitten kun sä teet sen puolen pelistä hyvin, niin sitten se hyökkäyskin toimii. Ja ensimmäinen erä oli meiltä erinomainen, että oltaisiin siinä paremmalla viimeistöllä voitu tehdä enemmänkin maaleja, mutta ei tehty kuin yksi maalia. Toinen erä oli tasaisempi ja viimeisessä erässä, kun maalilla johdat, niin siinä on sitten niin kuin tämmöinen game face, pitäisi pokerin pitää ja siinä meillä tuli se semmoinen aivan käsittämätön virhe yhdeltä pelaajalta, että tuommoisen jäähy hakee siihen. Ei voi antaa edes aihetta antaa sellaista jäähyä, mutta näin se peli joskus imasee mukaan ja kaikki ajatukset ei ole siinä asiassa. Ja jokerit rankas, sitten se oli psykologisesti erittäin vaikea tilanne. Peliaikaa taisi olla joku 7 minuuttia jäljellä ja pitkään pidetty johto, niin muuttukin tasatilanteeksi, mutta hyvin taisteltiin se ottelu jatkoajalla ja sitten ansaitusti, voi sanoa näin, niin kuitenkin pelitapahtumin nähden niin ton verran mun mielestä oltiin edellä, että ansaittiin jatkoaikavoitto. Tosi kova työ, tosi piukkaa oli tänään kentällä ja hyvin miekkailtiin sillä mukana. Kiitos molemmat valmentajat. Risto siellä, Honkaheimo ja Nurmi tippu molemmat kesken pelin. Mikä on ensivaikutelma tilanteesta? Erittäin huono.
Simon Nielsen, you came here Rauma, back to Rauma last Monday. How easy it was to come back here? Well, it was definitely easy compared to when I came 2.5 years ago, or if I would have gone to a new team. So I knew all the trainers and coaches here, and a lot of my friends and teammates from last year are still here. So it's an easy move for me. You haven't played in any league on this season, just the Danish games. How easy it is to jump back on the ice and for the game? Well, it's not that easy, but I guess I've been practicing a lot and in Denmark with my hometown team, but games are different, and I got a game before I came up here with Denmark, and but again, I knew it's not gonna come like the first week. It's something I have to work on every day and every week, so it's not easy, but if I work hard and have some patience, I'm sure it's all gonna come to me. And do you have any kind of expectations for this season? Well, the first 2 years, I always try every day to be better, work hard, and hopefully when I get the chance, I play well, and take it day by day and not to think too much ahead or think too much about what happened in the past. So I just take it day by day and then try to work hard and hopefully get some chance. If we think last year's Lukko and this season's Lukko, how different they are? Well, they're definitely an older team, more experienced team this year. That's the main thing. And when I see it players for players, I think it looks like we have more depth, like we have more forwards and then defensemen, and more depth on the team and more experience, definitely. Do you have some kind of healthy competition situation with Ryan Zabolski, or is there, have the coaches told which one is a first keeper? It's not something we talk too much about. I think, like anyone anywhere else, like you have to earn every minute you play, and like me here, the last 2 years, I worked hard, and every time I play, I think I worked hard in practice and earned it. And so, if you get a chance to play, you gotta take advantage of that chance and grab that opportunity. And I don't know. That's not a discussion we had, but I would think like anywhere else is, you work hard, and whoever plays really well is playing. What are the best memories for the last time you've been here? Well, I have many, many good memories. The 2 years I worked with Mosa was really good for me, and I had a good relationship with him. Last year I didn't play too much, but it was because I had competed against maybe one of the best in Europe in Vehanen, so it's kind of a good experience, if you can say, to see him every day and see how hard he works and how he prepares for games, and so that was a good thing, I think, for me to see what it takes to be an elite goaltender. Okay, thank you very much. Thank you. Name, number and position. Matt Generous, number 21, defenseman. What are your family circumstances? My family's back in the States. I'm over here by myself. I'm single. Or I have a girlfriend here, but I don't have any wife or kids or anything like that. What are your hobbies? I enjoy fishing, golfing in the summer, just pretty much anything else outdoors. Do you have another profession that you will go to work when you someday enter your hockey player career? I studied math and economics in university, so I have a degree in that, so probably something maybe in finance. If you have to name a few, who would be the role models as a hockey player for you? Growing up, I always idolized Brian Leetch. He's from the same town as me, so
he was a guy I always looked up to. Who would you name as the best player you have played with so far? In this league? In your career so far? I think the guy I enjoyed practicing against and watching the most was Tyler Ennis. He plays for Buffalo Sabres now. He's just one of those guys, when he gets the puck, it's crazy to watch the things he can do with it. What are your strengths on the ice and in the locker room? Nice. I think my strengths are using my speed and my skating ability and my size, you know, playing a physical game and just keeping it simple out there. In the locker room, I think just, you know, working hard and leading by example. Not the most vocal guy, but just trying to, you know, just work hard and hopefully guys see that and we'll follow suit. Let's keep it in the locker room. Who will make the most of the noise in the locker room? I don't know. I think Otto talks a lot. Tiki's pretty vocal. Some of the guys that are, you know, wearing letters, they're pretty vocal in the locker room. So. And who has the worst jokes in the locker room? Worst jokes is Ryan Zabolski for sure. What are your personal goals in the future? Just to, you know, play hockey as long as I can and get to the highest point I can. You know, I dream of playing the NHL, and you know, I haven't given up on that. I know I'm getting pretty old, but it's still a goal of mine. So who knows? Let's take a couple of guesses. Who will win the best scorer title in this season on the whole league? Maybe Hagman from Pottery. Almost everyone, your teammates, said that you will be the answer for the next question. Who will win the penalty table? I hope I don't. I don't know. This year I'm doing pretty good. I don't have that many penalties so far, so who knows. Lukko has a lot of young guys in this season. Who will be the next big thing? Yeah, we got quite a few good young guys. You know, he's playing well. I think he's going to be a good player for us. He works hard and takes the puck hard to the net, so I think he's going to be a good player. For this season, league, you got big names like Nummelin, Hagman and stuff. If you take a defenseman, goalies, attackers, who is the best player in league, in Finnish Hockey League, in this season? After you, of course. That's tough to answer. You know, I think on forward, playing against Hagman, he was pretty good. He was pretty tough to defend against. He's big, strong forward. So I think out of the teams we played so far, he's been probably, in my opinion, one of the best players. What's the state of your Movember? Pretty ugly. That's the state. I don't know. Just growing it out for a good cause, so we'll see. For the end, describe Rauma Lukko's team in this season with three words. Passionate, hardworking, and committed.